Tervepä terve YouTube! Se olen minä, Sakron. Ja kuten huomaatte, ette näe minun ruumista, ettekä minun kasvoja. Koska tämä on minun testivideo. Tämä on siis ensimmäinen video, jonka aion lähettää YouTubeen. Mutta tässä kysyinkin teiltä kaikki videoitteni katsojilta, että mistä aiheesta mun pitäisi tehdä videota? Voisitteko te kertoa minulle kommenteissa, että mistä te haluaisitte nähdä videoita? Koska jos kirjoitatte kommentteihin, että pelaa vaikka Minecraftia, niin sitten mä voin tietää paljon paremmin, mitä te useimmat haluatte. Ja saatankin tehdä sitten myös Minecraftia teille, jos te haluatte. Mutta jos te haluatte nähdä mun kissan, niin mä voin nähdä huomenna. Eeti. Se on Eeti. Eeti, time. Eeti. Niin se on Eeti, katsokaa nyt. Eikö se olekin söpö? Niin. Tuotte katsoa siellä Eetiä. Niin. Voisitte kertoa mulle, että mistä te haluaisitte videota? Sen oikein nimi on kyllä Eduardo. Niin, Eduardo se on oikeesti. Mut se lempin nimi on Eeti. Niin, mistä te haluaisitte videota? Laittakaa kommentteihin sitten. Moikka! Nähdään ensi kerralla. Tiko. Alaka. Alaka. Tiko. Terve YouTube. Tää olisi Sakron tämän Edward-kissan kanssa. Olisiko se mitään sanottavaa Edward? Edward raukosta tämmöstä. Vai mitä? Eduardo Eeti. Oh? What is it? Täällä on kysymys. Kisu pesei. Pääse irti sitten. Se pitää.
Hirveästi voi. No, Edward päätti sitten lopettaa esiintymistä. No, näyttää YouTube.